missä pystyy kuvaamaan sitcom-sarjaa, koska pitää suunnata. Joo! Täällä ollaan autotallissa, täällä on jo lämmin, kun toi on puhaltanut puoli tuntia. Pientä puuhastelua. Saskaa kakraakennettua hangon. Se on vaan vartta vailla. Tossahan on helvetin hyvä varsis. Helvetin hyvä varsi tulee tohon. Tähän näin tälleen vielä jotenkin. Tänne. Laszlo Dirrestä tässä touhua taas autotallissa ajankulkuun. Otas me kalja. Harjan varrenkin on joku mennyt katkaisemaan saatana, niin rakennetaan tosta siihen uusi. Tähän on ohkas, mutta ei haittaa. Mitäs vielä hyvä tulee ihmiset? Tulee. Täytyy vähän hitsailla kohta. Toi on hitsattava tohon kiinni. Joutu halkaseen vähän, että sä ton vitun puupellin tuot sisään katkenneet. Pois. Tällästä tulee tää rokkiin jatketaan. Asennus juomaahan pitää olla ihmiset. Karjalaa. Ai jaa, joku Jonne soitti äsken, ei kuulu kuka siellä puhelimen takana on. Tämähän käy tänne hienosti. Toi lyödään tonne. Täytyy vähän lyhentää, ihan vähän. Tuo paskapää pois. Tai tosta pois. Pikkasen sahata siitä helvettiin. Mikä AF-valo täällä on päällä? Kyllä tää tästä. Siinä on suolikaapin avaa, on muuten terävä. Saatana. Mitäs täällä on Mattikin? Vittu, kun täällä on tavaraa sättänä. Kukaan ei siivoo täällä, Laszlo. Täällä on huippusahalla. Ville mennä se heittää, että älä koske siihen nyt, se on mun projekti. Kuulikko? Mene nyt helvettiin, ota se nyt kaljalla, kun puhutu mun projektiin. Avaa tuot viilapökkiä korkeita. Siinä. Joo, jatketaan. Pysty kuvaa, kato, kun on 4 kättä ihmiselle. Ei kun peukalo. Täällä. Sammuta. Ei se nyt ihan mennyt kuin römsössä, mun. Kyllä se toimii, saatana. Tonne täytyy vielä laittaa tälläin. Olisiko tää hyvä? Mitä? Ei vaan. Onko sun parempaa tuohon? Tää kelpaa muut. No ei laiteta ollenkaan. Mitä haluat? Ei laiteta ollenkaan. Noitakin meinaan on. Ei se oo valmis vielä kuin mun. Ota vähän kyllä. Mitä? Niin on mut se vaan. Terotetaan teriäkin vähän. Teriä, kun piikkeä säätänä. Vittu, Laszlo on kännis. Nyt täytyy ottaa kalja. Vetääkö tossa ruuvilla vielä yhdellä? Varoiksi. Akkukoneet latautuu tossa. Niin. Siinä on seuraava projekti sitten. Tää ei vaadi kuin porakonetta tämä harjahomma. Tällästä täällä, saatana. Vittu, hitsata ei enää kyllä yhtään. Telvini auttaa. Saatana. Kyrpä ja kettinkiä täällä taas. Vittu, mä sanon perkelee. Se ei oo vittu pelleily. Pullot kiinni. Se on nähty. Lämpöä tupaan! Joo! Kyllä se tässä, ihmiset. Vittukö kunnon vasaraista? Tällaisia saatana löytyy kyllä näkin hyvin jo jossain. Vittu, kun ei ikinä kun normi vasaraa, saatana. Tarvii perkele. Tohpareisen reiä, niin senkin saa nyt johkuun roikkumaan.
Näin, no tota kaljaa ihmiset. Mitä Matti sanoo? Sano jotain. Tällästä täällä. Homma jatkuu. Vittu mitä säätöä taas. Ei toi maali oo, mutta tota lakkaa löytyy, niin suihkutteli huvikseen toi. Kyllä tästä hyvä tulee. Kyllä se toimii. Tämä roudarin teppi tuo ympäri mervi käsiä, jos siinä on jotain paskaa. Näin. Harjanvarsi vielä tuolla varttuu. Täytyy vähän ladata akkukone. Onks tos virtaa? En tiedä, onks tos paljon virtaa. On se jotain. Nyt täytyy etsiä pieniä poranteriä. Jostain. Ja kaljaa! Kyllä tulee hyvä! Ai ai, se toimii ihmiset! Se toimii! Ai ai! Ai! Siinä nyt on Laslon tuotteet. Toimii.